tein sen, kun tajusin, että yksin täällä olen ja kukaan ei mulle soita ja ihan yksin on ja sitten siis se sitten lähti. Se on mulle itselleni tosi tärkeä toi biisi ja toi teksti ja se, siihen sai kyllä napattua sen hetken fiilikset aika hyvin. Mutta hienosti on tää seuraava artisti, ketä me nyt tulee lainailleen, niin napannut hienosti kanssa. Se oli kans semmonen hetki, kun olin siis yksin kotona ja ehkä olin ollut illalla jossain ja ehkä vähän sattu päähän ja piti valita yhteen TV-ohjelmaan kappaleita. Että, niin sitten mä siinä valitsin tällaisen biisin, kun mä jotenkin sain hyvin kiinni tästä, kun tosiaan päähän sattui ja kuivas suuta, niin siis no, kyllä tiedätte. Niin sitten sillä perusteella valitsin sen biisin, kun pystyin samaistumaan tosi hyvin. Oletteko te kattanut perjantaisen TV:tä? Joo. Ilman viiniä joskus. Ilman viiniä. Niin no, kuinin suin ei kannata liian pitkään olla. Voi tulla tylsää, mutta siis tässä biisissä on hyvä opetus monellakin tavalla. Ja tää on siis tommonen... No mitäs tässä nyt selittelemään? Tää on siis trampoliini. Mä voin tulla sun luokseen, kun tarvii yösi ja kun päivät ohi juoksee, enkä niistä kiinni saa. Kun mun pyykit on pitkin ja en halua himaa. Sun sohvalla on lämmin, kun ulkona ukkostaa, vai viikonloppuna kämmin. Se sua vaan huvittaa, sana pääsi jo, et oli kivaa. Kun mä oon liikaa, eikä ole enää hauskaa. Lähetä mulla siiniin, sanot että se on viini. Kun elämä on aina rankkaa, minun kätelemme kautta. Sä voit lähteä mun luota, tai muuta Meksikoon. Jos ne ei pidä susta huolta, mä luurin päässä oon. Ja tuon kentälle vastaan, jos haluat kotiin, kun mä oon juonut.